Hyvää juhlapäivää kurssiin! Tervetuloa reserviupseerikurssin 266 ISKU kurssijuhlaan. Kurssijuhla on perinteikäs tapahtuma, joka liittää meidät kaikki täällä paikalla osaksi arvokasta ja kauaskantoista jatkumoa. Ruusu suuhun. Vie! Valmistautukaa ruusurynnäkköön. Huomio! Tultaa! Hyvää kurssijuhlaa, upseerioppilaat! Hyvää kurssijuhlaa, Lämpimästi tervetuloa reserviupseerikoululle viettämään iskukurssin kurssijuhlaa. Kun kurssi saapui tänne Haminaan toukokuun 10. päivänä, oli iskunen vielä vaatimatonta naputusta, mutta viimeisten viikkojen aikana siitä on kasvanut voimakas yhteinen lyönti, joka kuuluu, näkyy ja vaikuttaa.